Tervetuloa jälleen tänne lauantaiseen Teatterimuseon taiteilijatapaamiseen. Ja mun nimi on Johanna Laakkonen. Niille, jotka eivät vielä ole olleet täällä, emmekä ole tavanneet, että toimin täällä museonjohtajana. Ja tänään meillä on vieraana Jussi Sorjonen Viruksesta. Ja haastattelijana Kirsikka, niin kuin aina näissä teatteriaiheisissa taiteilijatapaamisissa. Ja tosiaan tämä menee striimiin, eli tervetuloa myös sinne striimin äärelle ja vanhaan tapaan. Keskustelu noin tunnin ja sitten sen jälkeen striimi katkeaa ja sitten voidaan jatkaa yleisökysymysten kanssa vielä tuonne. Noin 2:30 asti meillä on aikaa. Eikä keskustelukaan nyt ole ihan minuutilleen sitten tunti, että me vähän joustetaan tässä, katsotaan miten teillä menee. Ja sen verran nyt varmaan Jussi Sorjosen kaikki tietää, mutta ihan vaan tässä äkkiä kertauksena, että sä oot ollut vanhassa Jukossalahdessa vuosina 1929-2015 ja sitten Kajaanin kaupunginteatterissa sä olit ohjaajana ja sitten sieltä siirryit Viirukseen. Ja sä myös taisit kirjoittaa kolumneja Teatteri, Tanssi ja Sirkus-lehteen, oliko näin jossain vaiheessa? Okei, joo. Hyvä. Eli lämpimästi tervetuloa ja tervetuloa myös Kirsikalle ja Kirsikka sitten kertoo susta vähän lisää ja sitten pääset ääneen. Eli aloitetaan. Kiitos. Joo, kiitos Johanna ja tervetuloa Jussi ja tervetuloa yleisö. Tosi kiva, että olette täällä, vaikka voisi olla kotisohvalla. Että nyt näyttää olevan trendi se, että yhä enemmän ihmisiä katsoo kotisohvalla. Mutta musta on tosi kiva, että ihmiset on läsnä, koska tämähän on se vuorovaikutus, josta syntyy nämä tilaisuudet. Ja nyt meillä on ilo saada Jussi tänne, joka ei ole mikään tuppisuu ollenkaan. Ja vaikka hän on suhteellisen nuori 37V, niin hänen teatteriuransa on harvinaisen pitkä. Ja se on alkanut jo kauan sitten, kun hän oli siviiliharjoittelussa teatterissa ja päätti, että tämä onkin minun tulevaisuuteni. Ja niin se on ollut. Ja Jussi on tehnyt todella kiinnostavan tämmöisen taiteellisen, tämmöisen niin kuin suuria tämmöisiä miettiviä käännekohtia, mitä hän on ohjannut suomalaiselle näyttämölle. Tämmöisiä niin kuin avannut kokonaan uusia lehtiä, että sä oot ollut tämmöinen radikaali nuori, mutta erittäin mielenkiintoisella tavalla radikaali. Että siellä sulla on ollut Kirsikkapuisto ja Karamazovin veljeksiä, Mestaria ja Margaritaa, suuria klassikoita. Aivan reippaasti olet käynyt käsiksi niihin. Ja sitten toisaalta tämmöisiä niin kuin kokeellisia esityksiä, joissa on tanssia, teatteria, esine, symboliikkaa, kaikkea mahdollista, kuten esimerkiksi Petros Koi-esitys, jonka teit Tampereelle. Niin mä olisin vähän kysynyt sulta, että miltä susta niin kuin tänään tuntuu? Sä sanoit, että kaipaan teatteriin todellisia aiheita. Sä sanoit yhdessä haastattelussa, se on ollut jotain 20-luvun. Ei aikaisemmin. Aika kauan sitten. Kaipaan teatteriin todellisia aiheita. Niin jos me aloitettaisiin keskustelu siitä, että mitä nämä tänä päivänä nämä todelliset aiheet on, ja erityisesti mitä ne on Viirusteatterissa, sillä on suuria haasteita sun teatterillasi, että se on niin kuin aivan uusi teatteri uudella asuinalueella Jätkäsaaressa, ja se on kaksikielinen teatteri, monikielinen teatteri, ja se on vierailuteatteri, ja se on teatteri, joka on luonut erinomaisen kiinnostavan oman profiilin, niin mitä tämä niin kuin todellinen aihe Viirukselle merkitsee ja sinulle? Siinäpä hieno kysymys. Aika pitkä kysymys, joka vaatii perusteellisen vastauksen. Mä en ehkä putkeen vastaa siihen. Joo. Ensinnäkin tosi paljon kiitos kutsusta. Ihanaa, allekirjoitan Kirsikan. Kiitokset siitä, että täällä on ihmisiä fyysisesti läsnä. Myös kiitos Kirsikalle alustuksesta. Mitä ne todelliset aiheet? Mä just mietin siis, että mitäköhän mä oon silloin sanonut, koska toi on ehkä, musta toi kuulostaa, että toi on siltä ajalta, kun mä oon just ehkä aloittanut ja hädissäni on sanonut jotain, mitä mä en ole ehkä, mun on vähän vaikea ehkä tavoittaa. Sitten mä kyllä tavoitan sen siitä jonkun, niin kuin, mä vedän nyt suoran linjan siihen tähän päivään, mitä mä ajattelin niistä haasteista. Me ollaan astuttu täysin uudenlaiseen aikaan,
siinä mielessä, tai ainakin mulla on semmoinen olo, että me mentiin jo yhteiskuntana ja ihmiskuntana niin kuin koronasuppiloon, ja sitten me tultiin sieltä ulos, ja maailma on erilainen. Se tuntuu erilaiselta siellä meidän tietoisuus asioista, sodasta, ilmastonmuutoksesta, ja muista, me ollaan niin kuin astuttu isojen kriisien aikaan, ja sen on pakko vaikuttaa myös teatteriin, ja siihen, mitä me teatterin roolilta ajatellaan, mitä me siltä halutaan, millaisena me sen rooli nähdään. Ja me ollaan lähdetty viruksessa vastaamaan tähän kysymykseen tai tähän haasteeseen määrittelemällä meidän tehtäväksi, että your theater relevant igen. Ja se on, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan, on se, mitä me juuri mietitään, mihin tämä iso haaste liittyy. Et tuntuu, että koronan aikana teatterit, ei se pelkästään tunneasia, nehän katosi. Mm. Teatteritaidemuotona pyyhkiytyi hetkeksi lähes kokonaan pois. Siinä aikana kävi niin kuin muutama asia selväksi. Kävi ilmi se, että me ei olla niin tärkeitä kuin me kuvitellaan, mikä meidän niin kuin identiteetti yhteiskunnallisena keskustelijana esimerkiksi on. Kävi ilmi se, että yllättävän harvaa kiinnostaa niin kuin mediassa tai yleisöä edes. Niin kuin, tai yllättävän harvalta tuli se olo, että teatterit auki, niin kuin, että sitä vaadittaisiin. Tekijät kyllä vaati, mutta tuntui siltä, että välttämättä niin kuin yleisö tai media ei sitä niin ankarasti vaatinut. Ja se on ristiriidassa sen kanssa, mikä käsitys esimerkiksi mulla on ollut. No, siitä, tähän tekisin välikysymyksen, että vieläkö se on näin? Vai onko teatteriin jo palanneet yleisöt? On ainakin meille. Mutta eri tavalla. Mä väitän, että tällä hetkellä semmoinen tapa, niin kuin tapakäyminen on vähentynyt, että teatteri mennään tavan vuoksi. Mä väitän, että sieltä tullaan hakemaan jotain, no, todellista. Siis jotain, että se ei ole tapakulttuuria teatterissa käymisen vuoksi, vaan se on ehkä enemmän sitä, että mennään hyvin tietyn tyyppisen esityksen, tai siltä esitykseltä halutaan jotain tiettyä tai jotain niin kuin, jotain substanssia, jotain muuta kuin sitä, että mennään viettämään kiva ilta ja yksi osa sitä kivaa iltaa on teatteri ja sitten jatketaan jonnekin muualle. Musta tuntuu, että sinne mennään enemmän niin kuin sen teoksen itsensä takia. Tällainen havainto, mä en tiedä mitä tästäkin voidaan puhua, mutta tämä on mun tuntu siitä, että teatterin tavallaan sen vaatimustaso sekä tekijöiltä että yleisöltä on tällä hetkellä tietyllä tavalla hyvin erityyppinen tässä uudessa ajassa, koronan jälkeisessä ajassa, kun se on aikaisemmin ollut. Tai ainakin tuon mun alallaolon aikana, eli mä oon aloittanut 2009, niin jotenkin musta on hyvin erilaista. Tuo oli tosi kiinnostava, mitä sä nostit esiin, että tuosta on vähän keskusteltu, että mitä yleisö niin kuin haluaa tänä päivänä, niin kuin tämän koronan jälkeisen tulpan auettua, että onko se niin kuin erilaisia esityksiä erilaisille yleisölle, että onko niin kuin enemmän tämmöinen tietty, niin kuin sä sanoit, tietty esitys niin kuin jollekin ihmiselle. Ja mä toivoisin, että te yleisö siellä pohtisitte tätä päässänne, että me voitaisiin lopuksi niin kuin käydä läpi esimerkiksi sitä, että mitä te haluatte, mikä on teidän tietty esityksenne, tai millaista esitystä te lähtisitte katsomaan nyt. Se on ihan teatterin elinkysymys, tai elämän kysymys, että mille yleisölle millaista teatteria. Ja miksi? No, nyt mä otan esimerkiksi teidän tämän Versailles-esityksen, joka ensi ilta oli viime syksynä. Ja se on hyvin tämmöinen niin kuin metaforinen ja symbolinen kuvaus siitä, että miten niin kuin valta aurinkokuningassa tässä tapauksessa niin kuin ottaa paikan ja kansa kulkee ja palvoo. Näin yksinkertaistaan, että siinä on aika hauska rakenne, se tapahtuu ikään kuin museossa, oikeasti Versaillesissa.
Ja siinä on museoryhmä, joka kiertää katsomassa niitä taideteoksia. Ja joka kerta he aina niin kuin käyvät kumartamassa aurinkokuninkaalle, että nyt on tehty kierros. Ja nyt tämä jatkuu ja kierrokset jatkuvat. Eikö kuulu? Ai niin, siellä tuli lapsia vai? Kuuluuko sitä? Mutta tämä jo auki on. Mutta kuuluuko teille vaikka? Joo. Niin tämä aurinkokuninkaan rooli tämän päivän maailmassa ja sitten nämä ihmiset, jotka kiertää katsomassa omaa historiaansa museossa. Ja sitten alkaa tapahtua kummallisia, mä en viitti spoilata, jos menette katsomaan. Niin onko se saanut niinku erityisiä yleisöjä? Onko sinne tullut erilainen yleisö kuin normaalisti? On. Ja se on ehkä liittyy just siihen, että tai se on hyvin kiinnostava asia meille, että minkä takia tämä on, minkä takia Versailles oli sellainen esitys, joka myi käytännössä siis kaikki esitykset loppuun, vaikka siinä ei ole roolihenkilöitä, siinä ei ole perinteistä draaman kaarta, siinä ei ole henkilöiden välisiä jännitteitä, se on hyvin niin kuin visuaaliseen ja lainaa aika monia asioita jotenkin enemmän esitystaiteen kuin perinteisen draamateatterin puolelta. Ja jos minun olisi täytynyt ennustaa, että mikä meillä ei myy, niin, tai löydä yleisöä, niin mä olisin sanonut, että se, no ainakaan se ei ole tämä. Mutta sitten musta tuntuu, että se esitys meni estetiikassa ja monissa muissa asioissa ikään kuin tarpeeksi pitkälle, että se alkoi kiinnostaa. Ja sitä mä just ehkä siihen kanssa, niin kuin, se on saanut mut ajattelemaan tätä, että ehkä ihmiset ei halua nähdä jotain, joka on siinä keskellä. Koko muukin yhteiskunta polarisoituu. Jos katsoo vaikka siis puoluekarttaa tai sitä, mikä se on se, tiedätte sen neljään, että konservatiivit ja vasemmisto oikeisto ja liberaalit ja näin, niin siitä puuttuu aika lailla se keskusta, tai se pienenee koko ajan, ihan keskusta puolueen kannatus pienenee, ja se on mun mielestä niin kuin viesti siitä, että halutaan jotain tiettyä, halutaan politiikalta jotain tiettyä, halutaan päättäjiltä jotain tiettyä, ja se semmoinen niin kuin keskitie se kapenee. Ja mä en väitä, että se on noin yhteiskunnallisesti ottaen kauhean hyvä tai tavoiteltava asia, mutta sitten mä ajattelen tietyllä tavalla teatterissa, se on jotenkin aika hyvä asia, että yhtenäiskulttuuri on, sitten musta viestii siitä, että yhtenäiskulttuurin viimeiset rippeet on en mä nyt sano, että ne on täysin katoamassa, mutta ne on ainakin eletään sellaista vaihetta, että se yhtenäiskulttuurin ajattelu, jossa pyritään saamaan mahdollisimman isot yleisöt teatterissa esimerkiksi kompromissien kautta. Mä väitän, että se aika ei jatku tai trendaa. No miten sitten mä otan tähän tämmöisen niin kuin taloudellisen ajatuksen, että jos mulla olisi kaupunginteatteri, Helsingin kaupunginteatteri tai Tampereen työväenteatteri tai ooppera tai joku tämmöinen, missä on niin kuin tuhansia ihmisiä menee saliin, niin sitten jos ei olekaan enää tämmöistä katsojajoukkoa, joka tuhansittain ryntää sinne saliin, niin mitä sitten pitää tehdä näille teatteritaloille sun mielestä? Yksi perinteinen vastaus tähän on ollut vuosikymmeniä, että räjäyttää. Niitä on oltu räjäyttämässä monesti. En ole sitä mieltä, en todellakaan ole sitä mieltä. Sinne pitää tehdä kiinnostavaa ohjelmistoa. Musta esimerkiksi pakko kehua vaikka Tampereen työväenteatteria siitä, että ne aidosti ottaa isoilla näyttämöillä isoja riskejä. Eikä lannistu siitä, että jos yksi esitys, joka jollain tavalla sotii perinteistä tai vaikka tamperelaista teatterikäsitystä vastaan, niin ne jatkaa sitä. Ne tulee uudestaan. Nuoria tekijöitä, uusia tekijöitä tai uudenlaista ajattelua. En väitä, että nuoret tekijät on aina tae uudenlaisesta ajattelusta. Ne nuoret saattavat olla hyvin konservatiivisia, mutta kuitenkin. Että siellä se on yksi esimerkki mun mielestä siitä, että haetaan jotain muuta kuin keskitietä. Ja mun mielestä se tarkoittaa vaan sitä, että tämä itse mielestäni keskitie on aika tylsäksi. Mä en ole koskaan ollut itse semmoinen mä en ole ikinä sanonut, että mä pidän teatterista taidemuotona, mutta se ei voi sanoa. Kuka voi sanoa, että pidän musiikista? Musiikki jakautuu eri lajityyppeihin.
eri genreihin, erilaisiin tekijöihin, kaikki hakee siltä eri asioita. Niin mä ajattelen teatterista hyvin samalla tavalla. En mä pidä yleisesti teatterista. En halveksu sellaista ajattelua, jossa koetaan yleisesti hienona taidemuotona tai kaikki ruokaisuutta, mutta itsellä on niinku semmoinen suhde siihen, että mä oon niinku, koska mun oma historia, että milloin mä oon oikeastaan teatterin niinku painon ja mahdollisuudet ymmärtänyt, on ollut semmoinen esitys, jota mä mietin monta vuotta päivittäin sen jälkeen, kun mä näin sen, ja se oli Teatteri vanhassa Jukossa, Minä olen Adolf Eichmann, Jari Juutisen ohjaus ja käsikirjoitus, joka se muutti mun maailmankuvan siis. Se muutti mun maailmankuvan. Se oli jotain, se oli semmoista, joka pisti mut niin kuin miettimään, että mitä varten teen töitä, mitä varten haluaisin tehdä töitä. Mä olin silloin 19-vuotias ja mä just olin siinä vaiheessa mun elämää, kun mä niin kuin varmaan aika moni 19-vuotias, että on ikään kuin miettii, että mihin opiskelemaan ja millainen tulevaisuus. Ja sitten onhan mahdollista ajatella työtä esimerkiksi niin, että sitä tehdään rahan takia, että saadaan mielekäs elämä itselle. Ja minä olen Adolf Eichmann rinnasti juuri tällaisen ihmisen, Adolf Eichmanniin, keskiluokkaisen ihmisen, joka teki työnsä mahdollisimman hyvin. Ja suoriutukin siitä hyvin ainoastaan, että se työ sattui olemaan junakuljetusten järjestäminen Auschwitziin. Mutta siinä ikään kuin työn tekemisen etiikassa, siinä peruslähtökohdassa, miksi työtä tehdään, se oli niin kuin täsmälleen sama kuin mikä aika monilla on. Ja se laittoi mut miettimään sitä, että minkälaisessa niin kuin ympäristössä tai missä vaikka firmoissa tai missä haluanko tehdä, mikä on niin kuin se mun työn tekemisen se ympäristö, mihin mä haluan antaa niin kuin panokseni, mitä ratasta minä rasvaan omalla työlläni. Ja sitten mä oon alkanut varmaan sen kautta, että ne on vähiten tuhoa aiheuttava. Että mä en voi mennä kaupalliselle alalle, mä en voi mennä esimerkiksi jonnekin lääkefirmaan tai sotafirmaan tai ylipäätään. Mulla on ollut vaikea ajatus, että mä toimisin suoraan, niin kuin, suoraan kaupallisella alalla, koska se palvelee ihan nyt sanon tässä kapitalismin rattaita, jolloin mä oon ajatellut, että no julkiselle puolelle ja taiteen pariin. Ja jotenkin, että se on, että aiheuttaisi mahdollisimman vähän tuhoa. Ja teatteri oli se, joka mua niin kuin, joka muutti mun käsitystä tästä. Niin sit mä oon ja se on vaikuttanut niin kuin, ja vaikuttaa edelleen mun teatterikäsitykseen, että sillä pitäisi olla jonkinlainen muutosvoima, joku häiritsevä. Niin kuin, tai tökkivä, joka saa katsojassa aikaan joko vaikka sitten ihan syyllisyyttä tai ahdistusta tai jotain, joka on yksi muutoksen peruselementtejä tai lähtökohtia. Mun mielestä syyllisyys ja ahdistus, tuska on sellaisia asioita, jotka niin kuin saattaa olla isoja tekijöitä siinä, että ihminen tekee jotain no, muuttaa suuntaansa tai näkee maailmaa jotenkin toisella tavalla. Sen takia mä ajattelen esimerkiksi tämä hyvinvointi- ja kulttuurista puhe, koska mun mielestä se ihan hyvin voi olla myös pahoinvointi- ja kulttuurista. No sä sitten et kuitenkaan koskaan niin kun tehnyt sitä ratkaisua, että sä pyrit ehdottomasti teatterikouluun ja niin kun ainoa mahdollisuus lähestyä maailmaa on teatterikoulu, että sä otit toisen tien. Mä pyrin sinne kaksi kertaa. Toisella kerralla mä ahdistuin, kun putosin sieltä, menin ryyppäämään pariksi päiväksi. Mä päädyin semmoiseen kokoukseen Teatteri Vanha Jukoon, mikä alkoi sillä, että tästä huoneesta ei lähdetä ennen kuin meillä on taiteellinen johtaja ja hallintojohtaja. Ja 3 tuntia myöhemmin mä olin se taiteellinen johtaja. Noin kuin pähkinäkuoressa. Niin sitten siitä alkoi mun ammatillinen ura hyvin yhtäkkiä yllättäen ja väärästä paikasta väärään aikaan. Mm-hmm. Mutta siis tämä on ihan totta. Silloin vuosi oli 2006. 2009. Yhdeksän. Joo. Mm-hmm.
Niin sä oot ollut taiteellinen johtaja 2009 alkaen, mutta sitä ennen sä olit siellä siviilipalvelusmiehenä. Tämä totta. No sitten aika nopeasti siitä niin tupsahtikin valtionpalkinto sulle ja teatteria Telakalle ja Jukolle siis. Ja sitten vielä Rakveren teatterille. Ja se on minusta niin kuin, sä oot ollut aikaa edellä, että sä oot silloin jo tehnyt tämmöistä niin kuin ylikansallista teatteria ja teattereiden erilaisten eri paikoilla sijaitsevien teattereiden yhteistyötä. Kun esimerkiksi tämä Kök, joka oli niin kuin keittiö, jossa ihan tavallinen keittiö ihan tavallisessa kodissa alkaa yhtäkkiä elää ja siellä tapahtuu kummallisia asioita seinien takana ja sisällä. Ja niin kuin se tavallaan näyttää, miten maailma ulkopuolella murtuu. Ja sen ohjaaja ja kirjoittaja oli Andres Normetz, siis Rakveresta. Ja mä muistan sen esityksen ikuisesti, se oli todella vaikuttava. Ja se oli tämä, joka sitten niin kuin singautti liikkeelle tämän valtion palkinnon. Mutta sen jälkeen niin kuin ilman palkintoja tai palkintojen kanssa, niin sä olet tehnyt uraauurtavaa työtä siellä Viruksessa avaamalla sen niin kuin kansainvälisesti sen näyttämön, että siellä on ollut esittäjiä eri puolilta ja eri puolilta maailmaa ja eri kielillä. Niin miten sä sinne olet löytänyt yleisön sitten? Tai miten se on toiminut tämä sun kansainvälinen näkökulma? Ihanaa, kun tulee faktoja. Tuntuu hyvältä. Mutta myös mun on jaettava tätä kunniaa. Tämä kansainvälinen yhteistyö, mistä se valtionpalkinto tuli, oli itse asiassa alun perin Mikko Roihan ideaan perustuva yhteistyö kolmen teatterin välillä. Niin mä en voi kaikkea kunniaa siitä ottaa, ja sitten tietysti Telakka ja Rakkereteatter. Mutta se todella niin kuin avasi sitä mahdollisuutta, että tuossa on Viro vieressä. Ja me jaetaan niin kuin todennäköisesti niin kuin geopoliittisen tilanteemme takia aika paljon. Ja meillä on aika paljon yhteistä, mutta meillä on myös riittävästi niin kuin erilaista historiaa ja erilaista mentaliteettia, näkökulmaa ja teatteriestetiikkaa, että meidän kannattaa tehdä yhteistyötä. Se oli mullekin niin kuin tosi kiinnostava näkökulmia avaava yhteistyö ja yhteyden luominen virolaiseen ja baltialaiseen teatteriin laajemminkin. Sitten toinen kunnia, mikä minun on tässä jaettava nyt, liittyy taas Viruksen historiaan. Viruksessa on myös jo paljon ennen mua tehty laajoja yhteistyötä ja oltu niin kuin hyvinkin auki just Eurooppaan ja hyvinkin innovatiivisesti ja avoimesti. Ja mä luulen, että se tulee just sieltä, siis silloin Cesaris oli Viruksen taiteellinen johtaja tuossa 2000-luvun taitteessa, liettualainen ohjaaja, ja sen jälkeen myös sitten se uusi sukupolvi teki tosi isoa hienoa työtä. Mutta nyt musta tuntuu, että se Pohjoismaat ja Baltia on meille ehkä se, mistä tuntuu, että me ollaan just siinä jotenkin kiinnostavasti, siis sekä henkisesti että kartalla, tai fyysisesti niin kuin jotenkin siinä välissä ja toimitaan niin kuin ehkä siis Suomi ylipäätään niin kuin aika kiinnostavana linkkinä. Ja se pohjoismainen yhteistyö tuntuu Viruksessa aika luontevalta sen takia, että meillä on ruotsinkielinen teatteri. Meidän kaikki kantaesitykset on ruotsiksi. Sen lisäksi meidän vierailuohjelmisto on monikielinen ja sinne tulee, meille oli suomenkielinen silta ja on ollut saksankielisiä esityksiä ja muuta. Se on niin kuin, mä itse nyt vähän unohdin sen kysymyksen, mutta toi kansainvälisyys on niin kuin kiinnostava ja hyvinkin aktuelli tilanne meillä. Tai tämmöinen, minkä kanssa me koko ajan tehdään töitä ja mietitään, miten se voi tehdä kestävästi silleen, että ei tarvitsisi lentää. Se on ihan aidosti niin kuin iso kysymys. Niin siitä voisi niin kuin vähän sitten tiukentaa, niin kuin ottaa tiukemman näkökulman tähän kaksikielisyyteen. Niin miten se teillä toimii tämä tehdä niin kuin ruotsiksi ja tehdä suomeksi? Että aika useinhan te sitten teette myös suomeksi esityksiä, ja vaikka kantaesitys on ruotsiksi.
Niin toimiko tämä kaksikielisyys vai onko se niin kuin taakka vai onko se rikkaus? Minusta se on ehdottomasti rikkaus. Me tehdään välillä suomenkielisiä uusintajien siltoja. Esimerkiksi nyt syksy, mikä tämä on, kevät, tulee Rocky Loserin paluu tulee nyt suomenkielisenä versiona. Ja on tehty muitakin. Se on paitsi yleisötyötä, mutta se asettaa sen esityksen myös uuteen perspektiiviin. Se tuo siihen ehkä vähän toisenlaisen kulman tai toisenlaista sisältöä, korostaa sieltä. Ja sitten se on yleisöille musta aika kiinnostavaa, myös meille kiinnostava seurata, että tuleeko suomenkielinen yleisö katsomaan vain suomenkielisiä esityksiä. Nyt mun on vaikea hahmottaa sitä. Musta tuntuu, että meillä käy aika laajasti. Niin kuin, mä luulisin, että meidän yleisöpohjasta noin puolet on suomenkielisiä, tai ehkä 40% suomenkielisiä ja 60% ruotsinkielisiä tai muunkielisiä. Te saatte aika hyvää sponsausta sieltä ruotsinkieliseltä puolelta. Eikö se ole joku tämän Stiftelse, joka nämä tilat teille rakensi? Ja niin sitten myös tämä rahoitus tulee aika paljon ruotsinkieliseltä puolelta. Vaikuttaako se jotenkin tähän teidän tekemiseen? Se vaikuttaa varmasti sillä tavalla, että me voidaan ottaa ehkä vähän riskejä enemmän, koska siis moni ruotsinkielinen teatteri saa sen ikään kuin sillä oletuksella, että tehdään kielivähemmistölle, niin sitten se yleisöpohja on pienempi, jolloin ikään kuin niitä lipputuloja kompensoidaan sillä tuella. Niin meillä se mahdollistaa sen, että me pystytään tekemään ehkä vähän pienemmille katsomoille ja me pystytään ikään kuin toteuttamaan mun mielestä sitä perustehtävää, joka tuollaisella ryhmämuotoisella teatterilla on, että ohjelmistossa kyetään aidosti ottamaan riskejä. Se on mun mielestä se ydin, että se mahdollistaa sen, että meidän ei tarvitse aina lähteä siitä, että mikä esitys vetäisi mahdollisimman paljon yleisöä. Totta kai me halutaan mahdollisimman paljon yleisöä, mutta me ei välttämättä ajatella, että se pitää maksimoida. Että se, varmaan se selkein olisi, että tehtäisiin romaanisovituksia näyttämällä ruotsinkielisestä menestysromaaneista. Se olisi se resepti. No, oletteko te kilpailija Svenska Teatternilla ja Lilla Teatternille? En mä koe niin. En usko, että nekään kokee, koska miten sä puhutaan teidän yleisöstä esimerkiksi, niin mulla on sellainen mielikuva, että aina kun mä oon katsomassa teidän esityksiä, niin no, ne muut on siellä niin kuin mun lastenlapsia sen ikäisiä. mun mielestä teillä on niin kuin tosi niin kuin nuori yleisö siellä. Niin tuleeko ne itsestään vai miten ne osaa sinne? Mä en tiedä. Mä luulen, että ne tulee esitysten perässä. Ne tuntee tekijät ja niitä kiinnostaa sitten ne aiheet. Mutta joo, se on aika laaja. Nyt esimerkiksi Versaissa oli iso ikähaitari, mikä musta oli tosi mahtavaa. Mä jotenkin oletin omaa jotain rajoittuneisuutta, niin oletin, että se, jos se johonkin vetoaa, niin se vetoaa lähinnä nuorempiin, mutta ei se ollut ollenkaan niin, tai pelkästään niin, vaan siellä oli laajasti. No siinä on myös, mä kiinnostan se, että kun sä puhuit siitä, että yhteiskunta, koko suomalainen yhteiskunta on polarisoitunut, niin sitten tulipa mieleen, että viimeisten uutisten mukaan niin on tehty kalluppeja, joissa 80% suomalaisista nuorisosta aikoo äänestää seuraavissa vaaleissa. Ja se on musta aivan suunnatonta, jos näin tapahtuu, koska tähän asti ei nuoriso ole kiinnostunut politiikka. Niin heijastuuko tämä sun mielestä myös niin kuin teidän teatterin valintoihin, että ollaan niin kuin selkeästi jotain mieltä ja ettei olla niin kuin siinä keskellä, vaan ollaan siellä tai täällä ja että tehdään niin kuin nuorille ajatteleville ihmisille, niin miten se niin kuin tangeeraa tämän yleisen nuorison aktivoitumisen kanssa sun mielestä? Vähän monimutkainen kysymys, mutta yritä saa kiinni. Jos mietin sitä mieltä, että ollaanko me jotain mieltä, niin mun mielestä ylipäätään niin kuin yhteiskunnallisesti virittynyt teatteri on kiinnostavimmillaan silloin, kun se asettaa ne kysymykset.
eikä välttämättä ja jättää sen vastaamisen yleisölle. Mä luulen, että se näkökulma, mikä meillä on nyt ollut vaikka viime vuosien esityksissä, on se on niin kuin hyvin itsereflektiivinen, semmoinen, että esimerkiksi se Rocky Loserin paluu lähtee siitä omien etuoikeuksien tunnistamisesta. Se on siis tanskalainen näytelmä, tanskalainen teksti, joka lähtee nimenomaan siitä, että minä, joka olen tällä näyttämällä, pystyn valitsemaan, missä mun lapset käy koulua, pystyn valitsemaan, missä asun, mua ymmärretään, mun ystävät jopa kunnioittaa mua. Siis ikään kuin tehdään se oma positio tiettäväksi ja sen jälkeen pystytään avaamaan sitä problematiikkaa, mikä liittyy nyt vaikka tässä esityksessä, eli Rockissa, kulttuurivasemmiston ja oikeistopopulismin väliseen jännitteeseen. Ja mua ainakin kiinnostaa just se, että ollaan hyvin tietoisia siitä, mistä kulmasta puhutaan. Että se ei ole sitä, että meillä on mielipide ja sanotaan se ja agitoidaan ihmisiä ja tiettyä maailmankuvaa, vaan nimenomaan pyritään saada ihminen itse ajattelemaan ja tekee ne ratkaisut, mutta jotenkin sen oman position tunnustaminen ja tunnustaminen on niin kuin siinä ensisijaisen tärkeää. Ja mä luulen, että toi voi olla joku semmoinen näkökulma, joka sitten kiinnostaa. En tiedä, mutta näin mä luulen. No on kyse myös tämmöistä teatterin muodosta, esittämisen muodosta. Ja miten te sitä pohditte? Kenen näkökulmasta? No meidän näkökulmasta. Me ollaan, Virus on teatteri, jolla on 5 näyttelijää. Ja muuta henkilökuntaa tietysti tekniikkaa ja toimistoa, mutta siis 5 näyttelijää ja minä muodostetaan Konstantin Roodet, joka tekee taiteelliset valinnat. Ja me tarvitaan aina 6 kyllä ääntä sen ohjelmistopäätöksen tekemiseksi. Ja kaikkea tätä päätöksentekoa tietysti kehystää ja määrittää se, että mikä meidän maku on, mistä me tykätään, mistä me ollaan kiinnostuneita, millaisten ihmisten kanssa me halutaan tehdä töitä. Ja sitä sitten taas puolestaan määrittää se, että me ollaan kaikki tässä 3-4 tai ehkä 40 niin kuin molemmin puolin. Me ollaan keskiluokkaisia, keski-ikäisiä tai sitä lähestyviä ihmisiä. Ja meillä on niin meidän omat henkilöhistoriat ja niin edelleen. Sehän määrittää siis ihan hirveän paljon. Mutta jos me ollaan tietoisia siitä, niin sitten voi ehkä saada jotain kiinnostavaa sitten aikaiseksi. Mutta ehkä me ei ajatella sitä just sitä kautta, että mitä yleisö nyt haluaisi nähdä, vaan enemmänkin se, että mikä meitä kiinnostaa. Ja sitten jos se meidän havainto on tarpeeksi kirkas ja jotenkin pitkälle viety, niin sitten se todennäköisesti kiinnostaa muutakin. Joo, olette ehkä keskiluokkaisia, mutta myös kritisoitte aika rajusti keskiluokkaa esityksestänne. Mä voisin aloittaa vaikka Familie Bra, kaikki nämä perhehistoriat, joissa niin kun perhe paljastuu vähän toisenlaisesti kuin aluksi luullaankaan. Ja sitten on nämä teidän tämmöiset ilmasto- ja luontopoliittiset esitykset, jotka on tosi rajuja ollut, niin kuin nämä Pipsalongan, kuka on eläin ja kuka on ihminen ja voiko ihminen syödä eläintä vai eläin ihmistä. Siinä oli aika hurjia tulkintoja Pipsalla siinä. Ja sitten on ollut myös se, mikä on tehnyt valtavan vaikutuksen, mä en tiedä, oletteko te nähnyt tämmöinen suuri, Den Stora Elden, suuri tuli. Se oli saksalaisen Schimmelpfennigin kirjoittama näytelmä, jonka teitte siellä. Ja se oli tämmöinen kuvaus kylästä, jonka läpi menee joki ja joen yli on silta. Ja toisella puolella on yksi kylä, toisella puolella saman kylän toinen niin kuin tämmöinen peilikuva. Ja sitten alkaa tapahtua niin kuin ilmastollisesti, maailma palaa, silta otetaan äkkiä pois, noi ei ainakaan tule meidän puolelle. Ja me ollaan me ja noi on noi. Ja se on hyvin traaginen ja hyvin semmoinen näyttävä esitys, koska se tehdään niin kuin miniatyyrikylissä. Siellä on oikeat talot ja oikeat lehmät ja oikeat siat ja ihmiset ja kaikki, mutta ne on nukkeja, ne on näin pieniä. Ja sitten se niin kuin katsotaan kameralla niin kuin
tuodaan lähelle nämä ihmiset, niin että yleisö näkee ne isoina. Ja kun se Schimmelpfennig, tämä kirjailija, tuli Suomeen ja näki tämän esityksen, niin se haukkoi vain henkeä. Se sanoi, että minun teksteistäni ei koskaan kukaan ole tehnyt näin hienoja juttuja. Ja en olisi voinut kuvitella, että se näinkin voidaan tulkita, että otetaan niin kuin tämmöinen pikkutalot sinne. Ja tämmöinen pikkumaisema ja tämmöinen miniatyyrimaisema, ja tämmöinen, jossa niin kuin tapahtuu niin hirveän lähelle tulevia asioita. Niin nämä esitykset kaikki, niin mä voisin kuvitella, että perspektiivi niin kuin maailman hätään on jotenkin teillä niin kuin semmoinen isosti esillä niin monin tavoin. Vai miten sä niin kuin itse näet tämän? Onko se niin kuin ollut trendi vai onko ne vain itsestään syntynyt näin, että sinne tulee joku Pipsa Lonka ja tekee näitä? Tai sitten... No puhutaanko ilmastonmuutoksesta hetki? Koska se onkin, se on semmoinen juttu, että mä oon pitänyt ilmastonmuutosta tietyllä tavalla mahdottomana ja tylsänäkin aiheena, että on mahdotonta tehdä ilmastonmuutoksesta mitään. Ja sitten taas toisaalta ja varsinkin tällä hetkellä mä ajattelen niin, että jos meillä on ihmiskuntana, meillä on se 6,5 vuotta aikaa muuttaa tilanne, jos me halutaan pitää se lämpeneminen 1,5 asteessa. Eikö se näin ole? Mä luulen, että se aika koko ajan niin kuin lyhenee. Niin, se on 6,5 vuotta, se on ilmastokello. Se on nyt se on niin kuin tiukentunut taas, mä en tiedä paljon sen nykyään. Viimeksi kun mä katsoin pari viikkoa sitten, missä oli 6 vuotta ja 169 päivää tai jotain. Ja sehän asettaa siis... Piti ilmastonmuutosta kiinnostavana aiheena tai ei, niin se on fakta ja se on olosuhde, missä me ollaan. Ja se asettaa kaiken muun, niin kuin se kehystää kaikkea. Se kehystää teatteria, se kehystää tällaisia keskusteluita, se kehystää jokaista kaupassa käyntiä, se kehystää jokaista aamua ja iltaa ja toin heittäytyä runolliseksi tässä. Mutta se on olemassa oleva fakta, olosuhde, jossa me ollaan. Ja sen takia, tätä mä ehkä tarkoitan just sillä uudella ajalla, että siis eihän tämä ole, ei tämä ole mitenkään tupsahtunut, mutta mä väitän, että tuo korona avasi meidän silmät ja jotenkin ymmärryksen niin kuin kriisille ylipäätään paljon enemmän. Ja sota, vaikka ne on niin kuin lyhyet, ne on kuitenkin pieniä asioita suhteessa siihen aikaperspektiiviin, mistä puhutaan, kun puhutaan ilmastonmuutoksesta. Mutta ne molemmat, ne on, että se ilmastonmuutos on, se on kuitenkin niin kuin asia, joka on aidosti ratkaistava nyt. Ja mä en edelleenkään tiedä, että näekö mä kiinnostavana tehdä teatteria tästä, että meidän pitäisi nyt agitoida tätä asiaa, mutta meidän pitää olla hyvin tietoisia siitä, että tämä on se aihe, joka kehystää kaikkea, mitä me tehdään. Eli ilmastonmuutos ei ole aihe, vaan se on konteksti. Ja kehys. Ja se on jotain, mitä mä mietin paljon, joka jotenkin niin kuin määrittää sitä. Mielestäni tietyllä tavalla pitäisi tehdä sen 6,5 vuoden. Se ohjelmistosuunnittelu pitäisi jollain tasolla niin kuin sitoa siihen. Ja sen takia, tätä mä ehkä nyt mä palaan tuohon, mitä mä tarkoitin alussa, sillä jotenkin todellisilla aiheilla tai sillä keskitiellä. Ja musta tuntuu koko ajan niin kuin oudommalta ja typerämmältä, että tehdään vain esityksiä, jotka on jotenkin jotain, siis jotka väittää, että on kuin tätä asiaa ei olisi olemassa. Ja mä en tarkoita mitään semmoista estetiikkaa tai semmoisia teatteriesityksiä, joiden pitäisi just puhua tästä, mutta mulla on itsellä niin kuin tarve siihen, että näitä asioita voisi jotenkin yhdessä käsitellä. Ja teatteri on taidemuoto, jossa ihmiset kokoontuu yhteen yhden asian tai yhteisen asian äärelle. Se on siihen, mä väitän, että se on siihen hyvä keino. Siis noi esitykset, mistä sä puhuit, ne on itse asiassa valittu hieman ennen kuin mä tulin sinne töihin, mutta ne on kyllä ollut niin kuin sillä tavalla edellä aikaansa jo tosi hienosti tehty ja toteutettuja esityksiä, jotka on niin kuin mun mielestä onnistunut siinä ilmastonmuutoksen käsittelemisessä aika hienosti. Mutta mä itse ajattelen sitä
että tietyllä tavalla mitä tahansa Chekhovia tai uusia näytelmiä on mahdollista tehdä, mutta tämä on kuitenkin se kehys, missä me kaikki työskennellään. Ja sitä ei vaan voi pyyhkäistä pois. Näin mä ajattelin. No, luulen, että juuri voidaan palata vielä siihen kysymykseen, että mistä se kaikki nuoriso tulee teille, nämä nuoret ihmiset. Niin mä luulen, että se on juuri näiden kysymysten perään, kun ne tulee, ne etsii vastauksia näihin asioihin. Mä ajattelen näitä omia teinejä, joita mä oon seurannut tässä. Niin ne on potentiaalista virusyleisöä, nämä koululaiset, nämä teinit, meidän teinit. Ja siitä mä oon hyvin kiitollinen, että te teette tämän tyyppistä ohjelmista, koska näitä koululaisia hyvin vähän otetaan huomioon suomalaisissa teattereissa. Ja sitten pitäisi olla enemmän keskustelua myös semmoista niin kuin dialogia näiden kanssa. Mutta teillä on hyvin dialogista tämä tekeminen, että on esitys ja sen jälkeen on keskustelu ja siinä välissä on keskustelu ja sitten taas on keskustelu. Niin diskuteeran riktimykky. Och det tycker jag det är inte bara sådär finlandssvensk tapa, vaan se on ihan tärkeää. Siksi me keskustellaan täällä teatterimuseossakin. Mm-hmm. Sitten mä olisin vielä palannut siihen aikaan, kun sä teit, niin kun sä olit Tampereella, mä näin semmoisen esityksen kuin Petroskoi, joka oli puoliksi tanssia, puoliksi teatteria. Se oli sitten hyvin tämmöinen symbolistinen, kielipoliittinen juttu. Silloin jo puhuit, sä olit niin kuin edelläkävijä, tää oli jotain vuonna 2013. Puhuit niin kuin pienten kielten ja pienten kansojen oikeudesta elää ja harjoittaa omaa kulttuuriaan. Ja tämä Petroskoi oli aivan käsittämättömän hieno esitys. Te ette ole varmaan kukaan nähnyt vaan onko, mutta mä en unohda sitä ikinä, koska siinä oli tämmöinen kolmiyhteys, mistä silloin puhuit, että siinä on niin kuin karjalaiset, venäläiset ja suomalaiset. Ja kaikki luulee olemassa toistaan parempia. Tai on tämmöinen kolmen kansallisuuden konflikti, joka hirveän hauskalla tavalla tanssitaan esiin ja maatuskanuket lentelee. Ja se oli hyvin tämmöinen konkreettinen ja samalla symbolinen ja samalla filosofinen esitys. Musta tuntuu, että se olisi niin kuin nyt uudelleen pitäisi tehdä se. Suomalaisilla on, niin kuin siinä puhuttiin ryssävihasta siinä esityksessä. Ja nyt nämä samat teemat on taas hyvin voimakkaasti esillä. Miten sä näet tämän tämmöisen niin kuin teatterin kansallisen tehtävän? Toi on tosi kiinnostava kysymys, kun siis se tehtiin Ari Nummisen kanssa. Koreografi Ari Nummisen kanssa ja mä olin siinä sitten toisena ohjaajana, toisena dramaturgina. Siihen liittyy semmoinen asia, se oli just tätä yhteistyötä, siinä oli yksi virolainen näyttelijä ja sitten siinä oli suomalaisia. Ja me esitettiin sitä myös Virossa sekä yksillä festareilla että Viljandissa yhdessä koulussa. Ja siinä kävi näin, että kun me lähdettiin viemään sitä laivalla Helsingistä Tallinnaan, niin Krim oli osa Ukrainaa. Kun laiva saatu Tallinnaan, se oli osa Venäjää. Ja me esitettiin se samana iltana Viljandin teatteriakatemialla, ja se tunnelma oli niin kuin aika hurja, koska siinä oli yksi näyttelijä, näytti siis aivan Putinilta. Ja sillä oli vaan siis, sillä oli semmoinen kohtaus, missä se saa siis raivokohtauksen venäjäksi. Se on niin kuin ajettu nurkkaan, ja se antaa tulla kielellä, jota kukaan Suomessa ei ymmärtänyt, mutta kun me mentiin Viroon, niin sitten ylipäätään mullekin palkeni suunnilleen, mitä se siinä sanoo. Ja se oli mieletöntä vaan se esityskonteksti, miten aika muutti, siis maailma muutti sitä esitystä. Se käsitteli tietyllä tavalla ihan muita asioita siis meidän mielestä ja siinä tekohetkellä. Me ajateltiin, että se käsittelee nimenomaan pienen kansan Petroskoita kaupunkina tai pieni porukka, joka välillä venäläiset menee yli ja välillä suomalaiset menee yli ja ne saa niin kuin turpaan joka käänteessä. Ja tavallaan se rajalla olo ja sen oman identiteetin ja oman kulttuurin säilyminen ja sen mahdollisuudet ja niin edelleen. Mutta aika, maailman tapahtumat kehysti sen täysin toisenlaiseksi, sen esityksen. Sitten me esitettiin se seuraavan kerran draamafestivaalilla Tartossa.
siellä oli 900 ihmistä katsomossa, suurin osa virolaisia, ja mä en ole koskaan nähnyt, tai ainakaan omassa esityksessäni, jossa on saanut vastaavanlaista niin kuin vastaanottoa. Siis, mä en tiedä, kuinka paljon ne... Siis se oli vaan käsin kosketeltava, mutta sitten venäläiset suuttu siitä, ne koki sen russofobiseksi sen esityksen. Ja sit mä en ymmärtänyt ikään kuin kumpaakaan puolta tästä, mutta siis se on musta kiinnostava esimerkki siitä, että kun mennään, se oli aika just niin kuin sä sanoit, aika symbolistinen ja semmoinen assosiaatioihin ja tanssiin ja esinen dramaturgiaan ja välillä suoraan puhuttuun tekstiin perustuva esitys, jossa ei oikeastaan mun käsityksen mukaan siinä ei väitetty mitään, mutta se tulkittiin hyvin, hyvin niin kuin eri tavoilla, aika vahvoilla tavoilla. Joko niin kuin ilmeisesti virolaiset koki sen hyvin ikään kuin omaa näkökulmaansa puolustavaksi ja otti sen omakseen. Ja sitten venäläiset katsojat koki sen hyökkäykseksi heitä vastaan. Mä tiedän vastaako nyt kysymykseen, mutta se on niin kuin, jos sen esittäisi, nyt mä en tiedä voisiko sitä esittää nyt. Siinä oli myös muuta, jota mutta täytyisi vähän miettiä, että voiko tota nyt esittää tai mitä se nyt tarkoittaisi. Se pitäisi esittää nyt, mutta se tietysti se esitys saa aivan toisen kaiun. Niin. Ja aivan toisen näkökulman, mutta se olisi hirveän terveellinen, koska siinä on myös tämmöistä itsekritiikkiä, niin kun me suomalaiset emme ole niin pyhimyksiä kuin luulemme olevamme. Et se aika rajua oli se suomikritiikki siinä, suomipojan kritiikki myös, että suomalaisistenhan pitäisi suuttua, mutta ei mua suututtanut, mä vaan tunnistin itseni. Musta se olisi niin kun, se olisi hienoa, mutta en mä tiedä, pystyykö tuollaisia esityksiä niin vaan heittämään uudelleen 10 vuoden jälkeen. Niin, siinä oli yhtenä lähtökohtana se, että miten suomalaiset meni Petroskoihin ja suomalaisti sen, niin, muutti ja katujen oli, nimet, siis muutti sen nimen äänisliinnaksi. Sodan aikaiset vankileirit. Vankileirit. Jotka oli ihan hurjia. Pakotti ne lapset niin kuin suomalaisiksi, muutti just kaupungin nimen. Kaikkea meni sinne siis rintarinnan natsien kanssa. Ja se oli vaan niin kuin, no joo, näin me tehtiin. Mutta näitä samoja teemoja on nyt pulpahtanut. Esimerkiksi tuli juuri avoimissa ovissa, tuli talvisotanäytelmä, joka on sen juuret on vuodessa 2009, jossa nuoret näytelmäkirjailijat Venäjältä, yksi ukrainalainen suomalaiset, kokoontuivat talvisotateeman ympärille. Heidän piti kirjoittaa näytelmä talvisotasta, mutta siitä ei tullut mitään, koska venäläiset sanoivat, että ei ollut talvisotaa. se on nyt uudelleen pulpahtanut tämä aihe, niin kuin Ukraina, talvisota, Venäjä. Ja tämä oli vähän vastaava mun mielestä tämä Petroskoi, tämmöinen niin kuin kolmikanta esitys. Niin sikäli sekin voisi putkahtaa uudelleen mun puolesta, se oli niin hieno. Mutta sitten mä olisin mennyt seuraavaan aiheeseen, että sä oot tosi paljon pohtinut klassikoiden kautta maailmaa ja elämää. Sulla on ollut Karamazovit, sulla on ollut vaikkapa Hamlet oli teatterissa. Se oli meillä sitten, niin, mutta se ei ollut sun tekemä. Mutta sitten on ollut Mestari ja Margarita on ollut teillä. Ja tämmöinen, niin kuin, miten nämä isot venäläiset klassikot, niin kuin, mitä lähdetään Kirsikkapuistosta? Mitä mä muistan senkin esityksen, se oli aivan valtavan järkyttävän sekopäinen ja hurja tämmöinen vähän niin kuin huumeiden tämmöistä valtavirtaa kritisoiva. Niin, miten sä niin kuin löydät ne eväät sieltä? Miten sä niin kuin aika rohkeasti käyt niiden kimppuun? Niin sulla yhtään hävetä. On mua välillä hävettänytkin, jos se ei ole mennyt niin kuin hyvin. Ehkä klassikoissa on se, että ne tarjoaa, niihin voi luottaa. Siis niihin voi luottaa, että nyt jos tämä menee jotenkin reisille, niin se ei ole tämän alkutekstin vika, vaan se on sitten ihan oma moka. Mun yksi kollega, tai itse asiassa yksi näyttelijä Jukossa sanoi, että tarvii erityistä lahjakkuutta, jos pystyy tuhoamaan Richard III esimerkiksi. Niin, joo. Niin kuin, ja tämän sanomisen hetkellä hän oli vähän sitä mieltä, että mä olen erityisen lahjakas. Joo, me tehtiin Richard sinne. Mutta ehkä siis, niin kuin, mä en ole nyt vähän aikaan ajatellut tekeväni klassikoita, koska
mä en oikein tiedä miksi, mua kiinnostaa ehkä niin kuin toisen tyyppinen lähestyminen tällä hetkellä, mutta ne on, niin, se luotettavuus siinä, että voi itse myöskin aika surutta alkaa pilkkoa sitä ja lukea, tehdä sinne uudelleen luentaa, päälle kirjoitusta, asettaa se jonkinlaiseen ihan uuteen esteettiseen kehykseen, niin mä jotenkin pidän sitä kiinnostavana valita sen teeman, esimerkiksi just Karamazovit, joka on, niin kuin kaikki tietää, valtavan massiivinen ja moneen suuntaan avautuva teos, niin mä tein siitä semmoisen isyyttä käsittelemään. Mä otin vaan sen isän ja lapset siitä niin kuin keskiöön, koska se puhutteli mua sillä hetkellä se. Mutta mua sitten klassikoista se, että aina ajankohtaisempi, tai ajankohtaisempi kuin koskaan. Mun mielestä se markkinointilause pitäisi kieltää. Se pitäisi vaan kieltää, koska se mun mielestä klassikkoiden juttu on se, että se on nimenomaan ajatonta. Ja on myös ajattomia asioita. Siis että se ei ole niin kuin, mun mielestä, jos halutaan mennä sillä, että nyt tehdään todella niin kuin tendenssi, asia tai tehdään jotain todella tässä ajassa olevaa, niin sitten klassikko ei musta ehkä ole se keino. Vaikka se tuntuisi relevantilta, vaikka se tuntuisi niin kuin osuvan aikaa, mutta mun mielestä ikään kuin meidän on tärkeää ajatella myös niin kuin laajemmassa perspektiivissä ja niin kuin Saarikoski sanoi tähtien tasolla. Musta se on, klassikot antaa siihen mahdollisuuden, että me jotenkin myös monissa niissä, vaikka just Chekhovin näytelmissä puhutaan siitä 200-300 vuoden perspektiivistä. Ja sitten kun me ollaan tietoisia siitä, että nyt tämä 100 vuotta sitten, 120 vuotta sitten kirjoitettu näytelmä kuvittelee sitä aikaa, missä me nyt eletään niin kuin jonkinlaisena, niin se antaa aika kiinnostavaa semmoista älyllistä ja emotionaalista jumppaa, jonka ne mahdollistaa ihan toisella tavalla. Mun mielestä se on aika erikoista, että niin kuin mä oon ymmärtänyt, että klassisessa musiikissa ei esimerkiksi tehdä sitä klassikoiden uudelleen sovittamista samalla tavalla kuin teatterissa. Mä kerroin yhdet kapellimestarit kysyivät, että pystyisit sä ottaa Beethoven 9 ja pilkkomaan sen, että sä aloittaisit niin kuin lopusta ja vetäisit sen, niin kuin soitintaisit sen ihan toisella tavalla. Ottaisit sinne sähkökitarat ja synat ja rummut tai jotain niin kuin elektronista sekoilua. Niin tää ei ole mahdollista tehdä esimerkiksi Berliinin filharmonikkojen kanssa näin. Mutta teatterissa se on mahdollista. Ja se on musta ihanaa, että niitä pystyy niin kuin, koska mä ajattelin niin, että jos joku haluaa klassikon sellaisena kuin se on, niin ole hyvä ja lue se. Siinä se on. Se on ollut semmoisena, Hamlet on ollut niin kuin, mitä, 400 vuotta siinä valmiin, niin kuin luettavissa. Mutta sitten jos se halutaan näyttämällä, niin kyllä siinä mun mielestä täytyy niin kuin tapahtua joku näkökulma. Ja sillä voi leikkiä ja se on tosi inspiroivaa. Se ei tuhoudu siitä. Eihän nuo klassikot, nehän ottaa sen näkökulman, jonka tekijä tai tulkitsija haluaa siihen laittaa. Ja se on musta se avaruus, joka niissä on ja joka tekee niistä ne klassikot. Et kyllä esimerkiksi se teidän kirsikkapuisto, niin se vieläkin haahuilee mun päässäni nämä ihmiset. Mitä sä ajattelit, kun sä teit silloin sitä? Ensin mä ajattelin, että kun tämä valmistuu, niin maailma muuttuu. Ja sitten mä ajattelin, että mä en enää koskaan tee mitään. Se oli hirveetä. Mä olin aivan tuhoutunut sen, koska mä latasin siihen isot odotukset itselleni ja teatterille. Tai niinku, ehkä se menee niinku siihen piikkiin, että mä olin 23 ja sitten mä ajattelin, että mun pitää jotenkin tulla tällä nyt suureksi kertaheitolla. Niin se on aika paljon. Kyllä sä tulitkin. Kiitos, mutta siinä oli se kriisi. Siis mä ajattelin, että se on kriisiä koskeva esitys. Ja liittyy mun mielestä itse asiassa Kirsikkapuistoon semmoinen, mitä mä ihmettelen, minkä takia sitä ei tehdä nyt. Koska sehän kertoo nimenomaan muutoksesta ja siitä, miten vaikeaa on luopua jostakin, johon on tottunut, jota rakastaa, joka on koko identiteetin perusta. Ja maailma muuttuu ja siitä pidetään niin kuin väkipakolla kiinni, eikä nähdä tosiasioita. Se usein nähdään silleen, että tämä Lopahin on joku
perkeleen gründeri, joka tulee jo pilkkoa hienon puiston, mutta siis sehän on, sen voi lukea toisinkin. Se on, omaisuutta on jaettu uusiksi. Vanha valta murtuu. Ei ole enää niin kuin mahdollista, että joku omistaa mielettömän maatilan ilman että se, siis siinä puhutaan muutoksesta, saavutetuista eduista luopumisesta, tosiasioiden tunnustamisesta. Ja että se nähdään usein semmoisena, että kuinka toi Raniewska ja kuinka traaginen hahmo hän on, musta niin kuin, siis pääasiallisesti typerä hahmo, ihan oikeasti, joka on hummannut rahat. Se on dokannut Pariisissa. Se on myös tämmöinen monikäyttäjä. Se on sekakäyttäjä Pariisista, niin kuin joka on lähtenyt Pariisiin ja tuhlannut lasten rahat. No, siitä siinä on kyse. Ei siinä ole mitään. Se on niin kuin, se pitää mennä hoitoon ja myydä se maatila ja hoitaa asiansa kuntoon, eikä itkeskellä. Reipas poika. Tämä, se on ihan oikein silleen, että se maatila. Tämä on hyvä elämänohje. Sitten mä olisin, ennen kuin meidän pitää kohta niin kuin striimaus loppuun, niin sitten päästään yleisökeskusteluun, koska yleisökeskustelu ei voi ottaa striimauksen aikana, koska se ei näy ja se ei kuulu. Niin mulla olisi nyt kuitenkin vielä tämmöinen kysymys sulle, että mä niin kuin törmäsin tämmöiseen aika hauskaan yksityiskohtaan sun yhteiskunnallisesta ajattelusta, tai sinä et ollut ainoa. Ja tämä liittyy siihen, että vuonna 2021, kun korona oli pahimmillaan ja kaikki esitykset oli poikki ja taiteilijat kärsi nälkää ja maailma oli tosi suttunen, niin toi STM eli sosiaali- ja terveysministeriö, niin sieltä ilmestyi tämmöinen katastrofi. Tuli esiin, että strategiajohtaja Liisa-Maria Voipio-Pulkki jäi kiinni tämmöisistä erilaisista epäselvistä niin kuin rahan käytöistä. No sitten tapahtui näin, että se tuli virkahakuun. Ja ketä sinne haki? Sinne haki 85 ihmistä. Joukossa oli Iiro Rantala, Susanna Kuparinen, dramaturgiohjaaja, sitten Mikko Roiha, teatterijohtaja, ohjaaja, professori, Hannu Lintu, kapellimestari, Olavi Uusivirta, laulaja, Kaisa Dimmaa, pappi, ja sitten kuinka ollakaan, Jussi Sorjonen. Ja kaikki nämä hakivat niin kuin sosiaali- ja terveysministeriön strategiajohtajan virkaa. Ja juttu oli siinä, että he halusivat ja saivat erinomaisen paljon julkisuutta tälle asialle. Että miten näitä asioita Suomessa hoidetaan? Miten niin kuin ministeriöt voi olla näin orpoja, että siellä niin kuin alkaa tapahtua rahojen väärinkäytöksiä ja mitä kaikkea? No sitten valitettavasti kukaan näistä ei saanut sitä virkaa, vaan sen sai Pasi Pohjola-niminen tämmöinen pitkän linjan virkamies, joka oli ennenkin ollut ministeriössä töissä, että loppu oli onnellinen. Mutta mitä sä olisit tehnyt, jos sä olisit äkkiä saanut sen viran? Ja mun palkkapyyntö olisi ollut varmaan, jos mut olisi haastatteluun asti päästetty, niin semmoinen, että se olisi voinut tyssätä siihen. Mutta mä kirjoitin mun hakemukseen jotain sellaista, että teiltä selkeästi puuttuu niinku näitä, niinku strateginen ajattelu. Te ette kykene näkemään niinku isoja kokonaisuuksia, että tarvitte kehittymistä siinä, ja mä pystyn tuomaan sitä teille, koska te ette niinku kykene yhdistämään selkeästi. Niinku, siis tämähän oli korona. Tämä oli koronaprotesti 6+-ryhmän organisoima tämmöinen protestihaku, joka oli siis tosi hauska. Mutta joo, mä kirjoitin itse asiassa ihan hyvän hakemuksen, sitä siteerattiin Dagens Nyheterissä. Se oli muu. Joo, ylipäänsä teitä haastateltiin tosi paljon, enemmän kuin näitä 80 muuta hakijaa, ei ne kiinnostanut ketään. Mitä sä ajattelit siitä, että pitäisikö taiteilijan olla poliittisesti aktiivinen muutakin kuin teatterissa, että voisiko se olla esimerkiksi sitten ehdolla tuolla vaaleissa jossain, missä? Mä en tiedä ehdokkuudesta, mutta kyllä mä kaipaan taiteilijoilta sitä, että ja erityisesti ehkä niin mä tiedän, miksi teatterin tekee, varmaan vaan sen takia, että mä itse olen sohlaa teatterin parissa, mutta kyllä mä kaipaan itseltäni ja muilta enemmän sitä, että vois niin kuin avata sen suun.
kaikilla on kuitenkin näkemyksiä ja tehdään esityksiä niin kuin aiheista, jotka perustuu tähän aikaan ja ne katsotaan tässä hetkessä ja tässä ajassa ja ne pyrkii kommunikoimaan, niin kyllä mä niin kuin ehkä jotain, ehkä me ollaan vähän, halutaan olla vähän kryptisempiä kuin me oikeasti ollaan. En mä siitä ehdokkuudesta tiedä, mä en ole ikinä itse ainakaan kokenut, että mä haluaisin ehdolle, mutta sitten taas toisaalta, että miten saada sitä yhteiskunnallista keskustelua auki, miten palauttaa teatterin roolia tai palauttaa tai avata enemmän siihen, että olisi yhteys sen pimeän suljetun salin ja todellisen maailman välillä. Se mua kiinnostaa tosi paljon, että miten Jöör-teatterilevant tien, miten se on mahdollista. Muuten mä haluaisin kysyä sulta, että minkä takia koet, että, ja teiltä myös, arvoisat ihmiset, että mikä nyt Svenska Yle nosti aika kiinnostavasti, että siis yhdessäkään vaalikoneessa ei ole yhtään kulttuuriaiheista kysymystä. Siis Hesarin ja Ylen, kymmeniä, paljon siellä on yhteensä kysymyksiä, yksikään ei koske kulttuuria tai kulttuuripolitiikkaa. Se on musta tavallaan, siinä on joku mahdollisuus, koska kulttuuri on kuuluu kaikkiin yhteiskunnallisiin olomuotoihin ja erilaisiin olemassaolon muotoihin. Kulttuuri on aina osa sitä ja taide. Ei sitä tarvitse erikseen kysyä, mutta tietysti sen voisi kysyä erikseen. Kyllä sitä mun mielestä, koska nyt on esimerkiksi se valtiovarainministeriön pohdinta esittää siis 200-400 miljoonan leikkauksia. Se on vaan valtiovarainministeriö, ei se mene läpi. Ei, mutta se kuitenkin, että tämä on yksi potentiaalisista säästökohteista ja niin edelleen ja niin edelleen. Että jos me ajatellaan, että teatteri ja kulttuuri on, niin kuin se mun mielestä on, ja varmaan meidän, oletan nyt tässä, kaikkien mielestä on yksi yhteiskunnan tärkeimpiä kivijalkoja, niin, miksi se näkyy niin vähän poliittisessa tai yhteiskunnallisessa keskustelussa? Minkä takia kulttuuripolitiikka, joka on, siis sehän on siis tuki, sille myönnetty raha on poliittista päätöksentekoa. Ja ne on meidän yhteisiä asioita. Mutta jos yksikään vaalikone ei ole edes kiinnostunut kysymään, toisin kuin siis mä oon ymmärtänyt Ruotsissa tai Ranskassa, ne on kuumia aiheita ja sit saa aina myöskin riidan aikaiseksi. Mä en ymmärrä, minkä takia poliitikot kukaan ei halua erottautua sillä, että ryhdympä riitelemään kulttuurista. Se olisi musta niin kuin vaan, se olisi meillä tämä huomiotalouden aika ja erottautuminen on elinehto, niin tässä on ilmainen vinkki poliitikoille siellä, jos täälläkin on, niin alkakaa riidellä mähistä kulttuurin rahoituksesta, missä saa huomioon itse asiassa. Niin, meillä poliitikkoja kiinnostaa enemmän hornetit. Niin. Mutta niin meidän täytyy nyt tämä striimattu osuus lopettaa tähän. Kiitos kaikille sohvaperunoille siellä ja toivottavasti olette pysyneet hereillä. Ja kiitos yleisölle. Me jatkamme täällä ihan kohta yleisökysymyksille ja meillä on tarkoitus nyt puhua nimenomaan tämmöisestä niin kuin teatterin ja yleisön suhteesta esimerkiksi Jätkäsaaressa. Sinne. Niin, Teatterimuseon puolesta tosi paljon kiitoksia Jussi ja Kirsikka. Ja tosiaan jatketaan täällä teidän kanssa keskustelua ja kiitos kaikille, jotka on sitä striimiä seurannut. Ja tähän vielä sen verran, että sit seuraava taiteilijatapaaminen on huhtikuussa ja siellä meillä on Kajaanin kaupungin teatterista Anni Mikkelson vieraana. Et sitten jatketaan vähän ehkä osin samojenkin teemojen parissa, mutta nyt siirrytään keskustelemaan täällä museon puolella. Kiitos.